kuuluvuus. Osa pikkuvesuuses. Luomisesuusen luopeja ja pesällä. Mitä se sanoo? Kuka tietää? Annetaan hänen levätä. Hän tarvitsee kaiken mahdollisen levon ennen seremoniaa. Ahmud Abud Abu, Mondue Canel Abul Abu, Toev Ahmud Abud Abu, Mondue Canel Abul Abu. Nouse Tahafu, nouse ja tottele sarkusta, änketaat on ylipappia. Kyllä, kyllä, juuri noin, on tullut aika eliminoida ne, jotka uhkaavat valtaani. Tottele minua, Tahafu! Tai et koskaan vapaudu muumion kirouksesta! Mene! Mene kuninkaallisen huoneeseen! Sieltä löydät vangaamassa sen, joka estää sinun vapautumisesi! Mene! Tuhoa hänet! Tuhoa hänet! Wow.